Mulla on itse asiassa kaikki nyt hyvin. Joo, sulla on kaikki hyvin. Joo, huhu. Oliko jännä sinne? Oli. Tää oli. Mullakin on kaikki hyvin. Kaikki hyvin on tässä. Tässä istutaan topissa. Tällainen. Tuossa on se, tuolla puolella on se toinen toppi. Toiseen kiinni molemmista yksi. Olisiko siitä niinku kätevä käydä siellä toisella? Tästähän sinne pääsis kyllä ihan kevyesti. Kävit koskemassa? Kävin koskemassa. Ilman hyppyä, mutta kosketettu. On tuo ihan vitu hapokasta hypätä. Mieti siitä hypätä tänne näin. Ei saatana. Oh. Mä ajattelin jollain tension sellaisella traversella, niin että toinen niinku laskee tästä kireällä köydellä, niin et sä pääset sinne. Joo. Olisiko sä pääsit kadulle? Se vaan tuntui ihan... Tääkin oli aika jännää oikeesti. Oliko? Oli. Toista ajattekin niin, että se toinen kaveri niinku oli siinä standissa slingillä kiinni vissiin niinku viimeiseen. Ei, kyllä sun pitää tähän tulla kiinni. Se mitään muuta vaihtoehtoa. Joo, niin pitää. Mä laitan kameran pois. Joo.